Ковинден, Певен, Сювис Куду, Петрос Куэл, Карелан, Тазавалла, Карелайзин, Сомылайзин, Вепселайзин, Ресурсу да Келекес Куксес, Тосты Петах, Карелан, Кандуканзуэлэ, Оместет то Виза Спетенчу. Виза Хакса Петенчу, Аксесанутах, Люхюзилу, Вендало, Эритиямоих. Талкерду, Аруватах, Пагизымах, Карелан, Сомен, Вепсен, Келен, Опастамизес. Yhteensä meille tulee 4 lehtoria tällä kertaa. Yksi heistä on esimerkiksi Tatjana Islamaeva, joka on Petroskoissa tunnettu kääntäjä, tulkija, suomen kielen opettaja. Hän kertoo siitä, miksi Karjalassa kannattaa opiskella suomen kieltä. Sitten opiskelija Svetoslav Puolin kertoo, miksi hän on alkanut puhua vepsän kieltä arkielämässä ja mihin vaikeuksiin hän törmää. Natalia Antonova, kielipesien koordinaattori, kertoo tästä metodiikasta, mitä tuloksia se on tuonut. Olga Ognieva jakaa kokemuksia, miten hän on alkanut puhua karjalan kieltä perheessään. Ja lisäksi ne, jotka tulevat meille 6. syyskuuta Neroniemelle, saavat mahdollisuuden kirjoittautua karjalan kielen kurssille, joka alkaa syyskuun puolivälissä. Tervetuloa kaikille! Luvento talgavutahtena pietenčan kuvel čuosu ildua, adresil titovan uli čukolme, kirjoittavua niih voibe vekkosu tsuulu verkos, linkan näito ekruonas.